Tervetuloa Unilääkkeen äänimatkalle, jossa syvennymme kiehtoviin tarinoihin, ilmiöihin ja maailman ihmeisiin. Kanavallani yhdistän rauhoittavan musiikin ja pehmeän äänimaailman, jotta voit nauttia tarinoista ilman kiirettä tai häiriöitä. Täällä kerron muun muassa tieteestä, historiasta ja muista maailman tarinoista, tarjoten hetken rauhaa arjen keskelle. Nämä videot ovat tarkoituksella mustia, jotta voit uppoutua täysin tarinan äärelle, ilman näytön häiritsevää valoa. Voit nyt rentoutua, sulkea silmäsi ja antaa mielesi vaeltaa kertomusten mukana. Kiitos, että olet mukana. Jos sinulla on toiveita tulevista aiheista tai haluat jakaa ajatuksiasi, jätä rohkeasti kommentti. Nautitaan yhdessä tästä hetkestä. Meret ovat aina olleet pelottavia ja arvaamattomia paikkoja, täynnä salaperäisiä uhkia, joita ihmismieli ei ole kyennyt täysin selittämään. Vuosisatojen ajan merimiehet ovat kulkeneet tuntemattomilla vesillä, vaarojen ympäröiminä ja luonnonvoimien armoilla. Merimatkojen ollessa pitkiä ja raskaita, väsyneet miehet saattoivat alkaa nähdä näkyjä ja kokea selittämättömiä ilmiöitä, jotka nostattivat esiin monia tarinoita ja legendoja. Näiden joukossa erityisen voimakkaana on elänyt myytti lentävästä hollantilaisesta aavelaivasta, jonka ilmestyminen ennusti tuhoa ja kuolemaa. Merimiehet uskoivat moniin yliluonnollisiin ilmiöihin, ja alukset täyttyivät tarinoista vaaroista, jotka väijyivät horisontin takana. Aikojen saatossa syntyi tarinoita merenneidoista, seireeneistä ja aavelaivoista, kaikista niistä, jotka voisivat houkutella laivat karille tai viedä ne tuhoon. Suurin kaikista oli lentävän hollantilaisen legenda, kertomus kirotusta laivasta, joka ikuisesti purjehti maailman meriä löytämättä koskaan satamaa. Tarinoiden mukaan lentävän hollantilaisen kohtaaminen oli pahin mahdollinen enne, sillä sen ilmestyminen tiesi epäonnea, sairautta ja kuolemaa. Vaikka vain harvat todella näkivät aluksen, sen maine levisi merimiesyhteisössä ja pelko tarinasta juurtui syvälle merimiehen sieluun. Tämä pelko ei ollut pelkästään myyttistä, vaan se heijasti myös merimiesten todellista haavoittuvuutta luonnonvoimien ja merten edessä. Lentävä hollantilainen oli symboli, muistutus siitä, kuinka pieninä ja voimattomina ihmiset olivat merten rajattomien voimien keskellä. Tästä kaikesta alkoi lentävän hollantilaisen tarina, joka on säilynyt elossa vuosisatoja ja jaksaa edelleen kiehtoa ihmisiä. Se on kertomus ylpeydestä, kapinasta ja kirouksesta, joka jätti jälkensä niin todellisuuteen kuin mielikuvitukseenkin. Lentävän hollantilaisen tarina alkoi elää merimiesten keskuudessa jo 1600-luvun loppupuolella. Legendan mukaan laivan kapteeni Hendrik van der Decken oli hollantilainen merenkävijä, joka johti aluksensa kohti Hyvän Toivon niemeä. Tarinan mukaan van der Decken kohtasi matkallaan yllättävän myrskyn, mutta sen sijaan, että hän olisi kääntänyt aluksensa takaisin, hän päätti uhmata kohtaloa ja jatkaa matkaansa suoraan kohti armotonta myrskyä. Tämä päätös sinetöi hänen kohtalonsa ja hänen laivansa kirottiin purjehtimaan ikuisesti maailman meriä ilman mahdollisuutta päästä satamaan. Legendojen mukaan kapteeni van der Decken lausui Jumalalle kohtalokkaat sanat, minä purjehdin vaikka ikuisesti. Tarinan mukaan tämä uhma herätti Jumalan vihan, ja van der Decken sekä hänen laivansa miehistö tuomittiin purjehtimaan maailman meriä iäisyyksiin. Kukaan ei enää voinut laskeutua maihin tai löytää rauhaa, ja lentävä hollantilainen jäi ikuisesti merelle. Ensimmäiset maininnat lentävästä hollantilaisesta ovat peräisin 1700-luvun kirjallisuudesta. Siellä se kuvattiin paholaismaisena laivana, jonka kohtaaminen ennusti varmaa kuolemaa tai ainakin suurta onnettomuutta. Merimiehet uskoivat, että lentävä hollantilainen ilmestyi sumuisella merellä, purjeet täynnä tuulta, mutta ilman ääntäkään. He näkivät laivan purjehtivan vaarallisten kivikkojen ja kallioiden ohi kuin haamu, vailla mitään kosketusta todellisuuteen. Lentävän hollantilaisen legendassa on useita eri versioita, mutta jokaisessa niistä toistuu sama keskeinen teema. Kirottu laiva, joka purjehtii ikuisesti, vailla toivoa pelastuksesta. Joissakin tarinoissa laivan miehistö on tuomittu kuolemaan merellä, ja heidän ainoa toivonsa on löytää joku, joka ottaisi heidän kirjeensä ja veisi sen rakkaalleen maihin.
Muissa versioissa kapteeni Van der Decken yrittää löytää pelastuksen, mutta hän ei koskaan onnistu löytämään tietään pois myrskyisestä merestä. Merimiehet kertoivat tarinoita laivasta, joka ilmestyi yhtäkkiä horisonttiin, vain kadotakseen jälleen sumuun. Tarinoissa on sekoitettu totuutta ja mielikuvitusta, ja lentävä hollantilainen on saanut elää merimiesten tarinoissa vuosisatojen ajan. Vaikka laivasta ei ole olemassa mitään konkreettisia todisteita, sen mystinen aura ja kohtalokas ilmestyminen ovat säilyneet osana merenkulun mytologiaa. Lentävän hollantilaisen tarinan ytimessä on kapteeni Hendrik van der Decken, jonka kohtalo kietoutui laivansa kiroukseen. Van der Deckenistä ei ole säilynyt historiallisia dokumentteja, mutta legendan mukaan hän oli määrätietoinen ja ylpeä merimies, joka uskoi omiin kykyihinsä yli kaiken muun. Hän ei suostunut taipumaan luonnonvoimien edessä, vaan uskoi pystyvänsä ohjaamaan laivansa hyvän Toivonniemen vaarallisten vesien halki, vaikka taivas olisi täyttynyt ukkospilvistä ja meri vellonut pelottavasti. Kapteeni Van der Decken ei ollut tavallinen merimies, vaan hänen kerrotaan olleen kylmäpäinen ja määrätietoinen mies, joka ei hyväksynyt tappiota. Legendan mukaan, kun myrsky iski hänen laivaansa Etelä-Afrikan rannikon läheisyydessä, hän määräsi miehistönsä jatkamaan eteenpäin, vaikka olosuhteet olivat mahdottomat. Jumalan varoitukset tai luonnonvoimat eivät saaneet häntä kääntämään suuntaa. Tarina kertoo, että Van der Decken lausui uhmakkaat sanat: "Purjehdimme ikuisesti, vaikka joutuisimme purjehtimaan maailman loppuun saakka." Tämä uhma koitui hänen kohtalokseen, sillä Jumala rankaisi kapteenia ja hänen miehistöään langettamalla heille kirouksen. Kirouksen mukaan heidät tuomittiin purjehtimaan maailman meriä iäisyyksiin, vailla satamaa tai rauhaa. Tämä oli kohtalon omaista rangaistusta kapteenin ylimielisyydestä ja hänen haluttomuudestaan kunnioittaa meren voimia. Kapteenin kohtalo ei ollut pelkästään myyttinen rangaistus, se heijasti myös merimiesten omia pelkoja siitä, kuinka helposti ylpeys ja uhmamieli voisivat koitua tuhoksi. Lentävä hollantilainen oli symboli tästä vaarallisesta ylpeydestä ja Van der Deckenin kohtalo varoittava esimerkki siitä, mitä tapahtuu niille, jotka eivät osanneet nöyrtyä meren ja luonnonvoimien edessä. Vaikka Van der Deckenin hahmoa ei voi varmuudella jäljittää todelliseen historiaan, hänen tarinansa on säilynyt merimiesten perimätiedossa sukupolvien ajan. Hänet on kuvattu traagisena hahmona, joka on tuomittu elämään kirouksen alla, etsien loputonta sovitusta, jota hän ei koskaan saavuta. Tarina Van der Deckenistä on myös saanut erilaisia versioita eri puolilla maailmaa. Joissakin kertomuksissa kapteeni ja hänen miehistönsä yrittävät löytää pelastuksen lähettämällä viestejä maalle, mutta kukaan ei koskaan onnistu vapauttamaan heitä heidän ikuisesta tuomiostaan. Toisissa tarinoissa Van der Decken yrittää käydä kauppaa sielustaan pelastuakseen, mutta paholainen itse on se, joka estää hänen vapautumisensa. Kapteeni Hendrik van der Deckenin tarina on lentävän hollantilaisen myytin keskiössä ja antaa kasvot laivalle, joka on pelottanut ja kiehtonut merimiehiä vuosisatojen ajan. Lentävän hollantilaisen legenda ei eläisi vuosisadasta toiseen ilman monia väitettyjä silminnäkijähavaintoja. Yksi legendan kiinnostavimmista piirteistä on juuri se, kuinka lukuisat merimiehet, sekä aateliset että tavalliset, ovat väittäneet kohdanneensa tämän kirotun laivan. Näiden kohtaamisten yksityiskohdat vaihtelevat, mutta niissä on aina jotain samaa, näky tyhjästä ilmestyvästä laivasta, joka lipuu merellä kuin haamu, purjeet täynnä tuulta, mutta ilman minkäänlaista ääntä. Yksi tunnetuimmista kohtaamisista tapahtui 1881, kun Britannian laivaston aluksella purjehtinut Walesin prinssi, joka myöhemmin tunnettiin kuningas Yrjö V, kertoi nähneensä lentävän hollantilaisen. Tämä havainto on yksi harvoista, joka on kirjattu tarkasti ja josta on säilynyt todisteita virallisissa asiakirjoissa. Raportin mukaan prinssi näki aluksen aamuyön hämärässä. Sen purjeet olivat levällään ja se lipui kevyesti vettä pitkin, vailla minkäänlaista tuulen nostattamaa kohinaa. Prinssi ja hänen miehistönsä olivat tilanteesta järkyttyneitä, ja vaikka he yrittivät seurata aavelaivaa, se katosi yhtä nopeasti kuin oli ilmestynytkin.
Toinen kuuluisa kohtaaminen tapahtui 1835, kun englantilainen kauppa-alus joutui vaarallisten vesien armoille lähellä Hyväntoivonniemeä. Laivan kapteeni raportoi nähneensä purjealuksen, joka ilmestyi tyhjästä ja kulki hurjaa vauhtia myrskyn keskellä. Vaikka kapteeni yritti ottaa yhteyttä mystiseen laivaan, se katosi näkyvistä saman tien. Merimiehet kertoivat tunteneensa epätodellisen pelon tunteen, ikään kuin joku tai jokin olisi varoittanut heitä lähestyvästä vaarasta. Myös muut alukset raportoivat vastaavanlaisia havaintoja samalta alueelta. Vuosisatojen aikana on kertomuksia useista muista kohtaamisista, joista osa on kirjattu merenkulun logikirjoihin ja merimiesten päiväkirjoihin. Kohtaamiset lentävän hollantilaisen kanssa ovat aina tapahtuneet äärimmäisissä olosuhteissa, myrskyjen, sumun tai pimeyden keskellä, jolloin näköhavaintojen tarkkuus on usein kyseenalaistettu. Silti tarina lentävästä hollantilaisesta on säilynyt vahvana juuri näiden kohtaamisten ansiosta. Monet kohtaamiset sisältävät samankaltaisia yksityiskohtia. Laiva näyttää vanhanaikaiselta purjelaivalta, jonka purjeet ovat täynnä tuulta, mutta se liikkuu ilman minkäänlaista ääntä tai luonnollista selitystä. Merimiehet kertovat usein outojen tuntemusten vallanneen heidät, ikään kuin heidän olisi varottava kohtaamaansa laivaa hinnalla millä hyvänsä. Lisäksi laivan ilmestyminen on lähes poikkeuksetta liitetty onnettomuuksiin tai vaaratilanteisiin. Joskus kohtaamisen jälkeen alukset ovat joutuneet myrskyn riepoteltaviksi tai kokeneet teknisiä vikoja. Vaikka nykyaikana lentävästä hollantilaisesta ei enää tehdä uusia havaintoja yhtä usein kuin menneinä vuosisatoina, se elää merimiesten tarinoissa ja merenkulun legendoissa. Monelle se on edelleen varoitus siitä, mitä tapahtuu, jos luonnonvoimia ei kunnioiteta, tai jos merta ei pidetä pyhänä ja arvaamattomana elementtinä. Vaikka lentävän hollantilaisen tarina on täynnä mystiikkaa ja yliluonnollisia elementtejä, monet tutkijat ovat pyrkineet selittämään sen tieteellisin keinoin. Yksi yleisimmistä tieteellisistä teorioista on, että lentävän hollantilaisen havainnot johtuvat optisesta ilmiöstä, joka tunnetaan kangastuksena. Kangastus syntyy, kun kylmä ja lämmin ilmakerros kohtaavat, jolloin valo taittuu epätavallisesti ja voi aiheuttaa etäisten kohteiden, kuten laivojen heijastumisen kaukana horisontissa. Tämä voi saada kaukaisen laivan näyttämään siltä, kuin se leijuisi veden yllä tai purjehtisi epätavallisesti ilmassa. Erityisesti Hyväntoivonniemen vesillä, missä lentävän hollantilaisen tarinoiden ydin sijaitsee, sääolosuhteet ovat otolliset tällaisille kangastuksille. Merivirrat kohtaavat kylmän ja lämpimän ilman, jolloin täydelliset olosuhteet valon taittumiselle voivat syntyä. Tämä selittää, miksi monet silminnäkijähavainnot kuvailevat laivaa, joka näyttää ilmestyvän tyhjästä tai purjehtivan sumun keskeltä vailla selkeää reittiä. Kangastuksen vaikutusta vahvistaa myös laivan etäisyys havainnon hetkellä. Kun olosuhteet ovat suotuisat, horisontin takana liikkuva laiva saattaa näkyä kauempana kuin normaalisti mahdollista. Tämä voi selittää, miksi lentävä hollantilainen usein nähtiin suuren etäisyyden päässä ilman mahdollisuutta saada siitä tarkempaa näköhavaintoa. Kangastus myös hämärtää etäisyys- ja kokokäsitystä, jolloin laiva voi näyttää paljon läheisemmältä ja suuremmalta kuin se todellisuudessa on. Toinen luonnonilmiö, joka on yhdistetty lentävän hollantilaisen havaintoihin, on Saint-Elmon-tuli, sähköstaattinen ilmiö, joka syntyy ukkosmyrskyjen yhteydessä ja näkyy sinertävänä valona mastojen tai purjeiden kärjissä. Tämä harvinainen, mutta pelottava luonnonilmiö on usein saatu näyttämään yliluonnolliselta, varsinkin merenkävijöiden silmissä, jotka eivät ymmärtäneet sen todellista alkuperää. Tällainen outo, sinertävä valo, joka leijaili laivan yllä, olisi helposti voitu tulkita aavemaiseksi ilmestykseksi. Lisäksi lentävän hollantilaisen tarinoiden aikaan merimiehet kokivat usein pitkiä aikoja merellä ilman riittävää lepoa tai ravintoa. Väsymys, nälkä ja kuivuminen ovat kaikki tekijöitä, jotka voivat saada ihmiset näkemään hallusinaatioita, varsinkin yöllä tai vaikeissa olosuhteissa, kuten myrskyssä. Tämä olisi voinut vahvistaa tarinoita lentävästä hollantilaisesta, sillä näissä tiloissa merimiehet olivat alttiita näkemään näkyjä, joita he eivät kyenneet selittämään.
On myös mahdollista, että jotkin lentävän hollantilaisen havainnoista ovat olleet todellisia, mutta ne ovat liioiteltuja tai väärin tulkittuja vuosien saatossa. Ajan mittaan tarinat ovat paisuneet ja muuttuneet entistä dramaattisemmiksi, kun ne ovat siirtyneet merimieheltä toiselle. Vaikka tiede tarjoaa loogisia selityksiä lentävän hollantilaisen ilmestymiselle, monet uskovat silti, että kyseessä on enemmän kuin pelkkä kangastus tai optinen harha. Aavelaivan mystinen aura ja sen kohtaamisen tuottama pelko ovat jääneet elämään osana merimiesten tarinoita, ja vaikka luonnonilmiöt voivat selittää osan havainnoista, on edelleen paljon, mitä ei voida täysin todistaa tai selittää. Lentävä hollantilainen ei ole ainoa aavelaiva, joka on jäänyt elämään merimiesten kertomuksissa ja merellä liikkuvien kauhutarinoissa. Vuosisatojen ajan merten aallot ovat olleet näyttämönä useille mystisille laivoille, joiden kohtalot ovat olleet yhtä salaperäisiä ja traagisia kuin itse meren syvyyksissä piilevät vaarat. Jokaisella aavelaivalla on oma tarinansa, mutta yhteisenä teemana on laivan katoaminen tai tuhoutuminen merellä, ja sen jälkeen aluksen näkeminen haamuna, vailla miehistöä tai todellista määränpäätä. Yksi tunnetuimmista aavelaivoista on El Caleuche, jota on nähty Chilen vesillä jo vuosisatojen ajan. Tarinoiden mukaan El Caleuche on maaginen laiva, joka purjehtii nopeasti, ja sen kansilta kuuluu laulua ja musiikkia. Alus houkuttelee hukkuneita merimiehiä liittymään sen miehistöön ja saattaa ilmestyä sumun keskeltä, vain kadotakseen yhtä nopeasti kuin on tullutkin. Paikalliset asukkaat ovat kertoneet laivan näkemisestä ja sen mystisistä kyvyistä hallita merta. Toinen kuuluisa aavelaiva on Lady Lovibond, jonka tarina juontaa juurensa 1700-luvulle. Vuonna 1748 Lady Lovibondin kapteeni juhli hääpäiväänsä purjehtien Englannin rannikon tuntumassa. Mustasukkaisena miehistön jäsenenä toiminut perämies surmasi kapteenin ja ohjasi laivan kohti matalikkoja. Laiva haaksi rikkoutui ja koko miehistö hukkui. Tarinan mukaan Lady Lovibond on nähty aina 50 vuoden välein haaksirikkoutumisensa vuosipäivänä, jolloin se purjehtii samojen karikkojen ohitse kuin kohtalokkaana iltana. Palatine on myös aavelaivojen joukossa tunnettu laiva, joka purjehti Atlantin rannikolla 1700-luvulla. Laiva joutui ryöstäjien käsiin ja se sytytettiin tuleen. Yksikään miehistön jäsen ei selvinnyt hengissä. Tapahtumien jälkeen Palatine nähtiin useita kertoja purjehtimassa samoilla vesillä, ja sen ilmestymisen kerrottiin ennustavan huonoa onnea kaikille, jotka kohtasivat sen. Viimeisenä mainittakoon yhdysvaltalainen SS Valencia, joka upposi vuonna 1906 Washingtonin osavaltion rannikon lähellä. Onnettomuudessa hukkui suuri osa laivan matkustajista ja miehistöstä. Sen jälkeen paikalliset kalastajat ovat kertoneet nähneensä SS Valencian purjehtivan rannikolla kummitusmaisena näkyinä. Laivan hylyt ja pelastusveneet ovat mystisesti kadonneet, mikä on lisännyt mystiikkaa sen ympärillä. Lentävä hollantilainen on paljon enemmän kuin vain merimiesten keskuudessa kiertävä legenda. Se on noussut symboliksi laajemmalle yleisölle ja tullut osaksi maailman populaarikulttuuria. Tarina kirjoitusta laivasta, joka purjehtii ikuisesti ilman mahdollisuutta satamaan pääsemisestä, on herättänyt mielikuvituksen sekä taiteen että kirjallisuuden saralla, ja sen vaikutukset näkyvät yhä nykyään. Yksi varhaisimmista lentävää hollantilaista kuvaavista teoksista on Richard Wagnerin ooppera Der Fliegende Holländer, joka kanta esitettiin vuonna 1843. Wagnerin ooppera tuo lentävän hollantilaisen legendan eloon musiikin ja draaman keinoin, ja se kertoo kapteeni Van der Deckenistä, joka etsii pelastusta ja vapahdusta kirouksestaan. Wagnerin teos on vaikuttanut vahvasti siihen, kuinka lentävä hollantilainen tunnetaan ja koetaan edelleen taiteessa ja musiikissa. Kirjallisuudessa lentävä hollantilainen on esiintynyt monissa teoksissa. Erityisesti merikirjallisuus on ottanut tämän mystisen hahmon omakseen. Esimerkiksi Washington Irving käsitteli lentävää hollantilaista teoksissaan, ja legendasta on mainintoja myös klassisissa merikirjoissa, kuten Herman Melvillen Moby Dick ja Joseph Conradin Lord Jim. Jokaisessa näistä teoksista lentävä hollantilainen symboloi enemmän kuin vain laivaa,
Se kuvastaa kohtaloa, ylpeyttä ja ihmisen rajallisuutta luonnonvoimien edessä. Nykyajan elokuvissa ja televisiossa lentävä hollantilainen on jatkanut elämäänsä. Ehkä tunnettuimpia on sen esiintyminen elokuvasarjassa Pirates of the Caribbean, jossa lentävä hollantilainen on keskeisessä roolissa useissa elokuvissa. Elokuvissa laivaa ohjaa kapteeni Davy Jones ja laiva purjehtii meren syvyyksissä, keräten sieluja ja tuhoten muita aluksia. Tämä versio lentävästä hollantilaisesta on saanut paljon huomiota, ja sen visuaalinen kuvaus sekä merten pahamaineisena että mystisenä elementtinä on juurruttanut laivan tarinan syvälle nykyajan populaarikulttuuriin. Myös televisiosarjat, kuten Simpsonit, ovat viitanneet lentävään hollantilaiseen erilaisissa kohtauksissa ja jaksoissa, usein humoristisessa, mutta samalla kunnioittavassa hengessä. Lentävä hollantilainen on saanut paikkansa yhtenä tunnetuimmista aavelaivatarinoista, ja sen mainitseminen tuo heti mieleen tietynlaisen pelon ja mystiikan, joka kiehtoo ihmisiä vielä tänäkin päivänä. Lentävän hollantilaisen tarina on paljon enemmän kuin pelkkä vanha merimieslegenda. Se on syvälle juurtunut myytti, joka kantaa mukanaan symboliikkaa ja merkityksiä, jotka puhuttelevat ihmisiä vuosisadasta toiseen. Tarinan ytimessä on ihmisen ikuinen kamppailu kohtaloa vastaan sekä meren voimat, joita ihminen ei koskaan voi täysin hallita. Merimiehille, jotka joutuivat päivittäin kohtaamaan meren arvaamattomuuden ja vaarat, lentävä hollantilainen oli elävä muistutus siitä, kuinka helposti ylpeys ja uhkarohkeus voivat johtaa tuhoon. Symbolisesti lentävä hollantilainen on varoitus ylpeydestä ja uhmasta. Kapteeni Hendrik van der Deckenin päätös purjehtia Jumalan ja luonnonvoimien vastaisesti koitui hänen kohtalokseen, ja tämä teema on toistunut monissa tarinoissa ja kirjallisissa teoksissa. Lentävä hollantilainen kuvastaa ihmisen rajallisuutta ja sitä, kuinka vaarallista on yrittää hallita voimia, joita ei voi ymmärtää. Tarina kertoo siitä, kuinka tärkeää on hyväksyä omat rajansa ja kunnioittaa ympäröivää maailmaa, erityisesti merenkaltaista voimaa, joka on armoton niille, jotka yrittävät uhmata sen sääntöjä. Vaikka lentävä hollantilainen on selitetty osittain kangastuksilla ja muilla luonnon ilmiöillä, sen perimmäinen voima tulee sen symbolisesta merkityksestä. Merimiehet, jotka kohtasivat tämän aavelaivan, kokivat enemmän kuin vain pelon tai hämmennyksen. He näkivät siinä oman kohtalonsa varoittavan kuvan. Lentävä hollantilainen oli enemmän kuin vain laiva. Se oli merkki lähestyvästä vaarasta ja muistutus siitä, että jokainen matka merellä saattoi päättyä traagisesti. Nykyään lentävän hollantilaisen tarina elää edelleen populaarikulttuurissa, taiteessa ja kirjallisuudessa, mutta sen vaikutus merimiesten keskuudessa on heikentynyt. Moderni teknologia ja tieteen selitykset ovat korvanneet monia vanhoja uskomuksia, mutta tarinan voima ei ole kadonnut. Se muistuttaa meitä siitä, kuinka syvälle meren mystiikka ja ihmisen pelot voivat ulottua. Lentävä hollantilainen symboloi ihmisen ikuista halua ymmärtää tuntematonta ja ylittää rajansa joskus kohtalokkain seurauksin. Lopulta lentävä hollantilainen on enemmän kuin pelkkä legenda aavelaivasta. Se on tarina ihmisen heikkoudesta ja ylpeydestä, taistelusta kohtaloa vastaan ja siitä, kuinka tärkeää on kunnioittaa voimia, joita ei voi hallita. Merimiehet kertoivat tarinaa sukupolvien ajan, ja vaikka sen yksityiskohdat ovat muuttuneet ja kehittyneet, sen ydin, pelko ja kunnioitus merta kohtaan on säilynyt. Lentävä hollantilainen jää elämään myytissä, joka varoittaa meitä siitä, että merellä, kuten elämässäkin, on aina voimia, jotka ovat meitä suurempia. Kiitos, että olit mukana tällä matkalla. Kuullaan seuraavassa jaksossa.